Päivä. Choco Freta. Mistä sä sen osasit? No kyllä, mä en nyt kreikkalaisia aakkosia osaa lukea. Mistä osaan vaan. Joo, tämmönen saatiin tuotetestiin lahjaksi. Tämä oli kreikkalaista suklaata. Joo, me annettiin tällainen, että teette sitten tästä tuon testivideon ja mehän tehdään. Eikä täällä mitään. Otamme lahjoituksia vastaan. Mutta eipä täällä nyt kauheasti, onko täällä edes... Tuossa on nettiosoite, mä luulen, että sieltä löytää sitten ihan niin kuin lisätietoja tästä. Joo. Mä luulen, että tää on semmoista kismetin kaltaista, että joo, ei ihan sanotuksaa. Kuvausvalot täällä loimottaa, kun on pimeää ja synkkää. Joo, näyttääkin ihan kismetiltä. Joo, haukkaas nyt. Joo. Näyttääkin ihan kismetiltä. Maistuukin ihan kismetiltä. Maistuuko? Maku on pehmeämpi, ei niin kaakaoinen. Täyte on erilainen. Niin on. Täyttä on enemmän. On, ja tämä on suutuntama on pehmeämpi, juu. Ja makukin on pehmeämpi ja tosiaan pähkinäisempi. Mm. Tässä on vähän semmoinen nutellaan päin kallistuva maku. No en mä kyllä niinkään sanoisi. No jos siihen tavalliseen kismettiin. Kertoo. Eipäs nyt sotketa nutelloja tähän. No, mitä annat pisteitä? Mä jotenkin tykkään normikismetistä enempää. Mä voisin haukata vielä, mikä on toinen. Mä annan 3-5. Mä annan 4-5. Mä tykkään tästä taas enemmän kuin kismetistä. Tää on semmonen makea minun makuun. Joo. Joo. Tässä on vähän semmoista halppisuklaan makua. Aavistuksen, mutta se ei minua haittaa. No, kyllä mä nyt sen tiedän, sen takia sä tykkäätkin siitä. Joo, mutta hei, kiitos lahjoittajalle ja tämä oli oikein mieleinen. Mm. Joo, Choco Freta. Mm. Ostakaa, jos tulee vastaan.